pisteen estämisen arvoisesti. Kiekko Vantaan onneksi, tästä ei vieläkään rangaistusta. Aika kova taklaus, todella ruma taklaus, jonka jälkeen Kettukangas on jäänpinnassa. Vakavan näköinen tilanne ja se kuumentaa tunteita Katrin ja Maansaaren välillä. Maansaari viittoo, että itke, itke. Nyt tähän alkaa tulla sitä lauantai-illan tunnetta. Aivan äärettömän kova pommi. Henri Kiviojalta. Voimaa riittää 173 senttimetriä ja maalikin on jo tilillä. Kiviojalla hieno ilta. Henri Kivioja on pelannut IPK:ta kolmessa eri sarjassa. Kakkosdivarissa, Suomisarjassa ja Mestiksessä. Nyt katsotaan sitten, mitä tuosta tilanteesta laitetaan ja kelle. Seuraava vaihto tulee olemaan mielenkiintoinen. Tunteet kuumenevat aina katsomossakin asti. Se voi päätellä Trio-areenan äänimaisemasta tällä hetkellä. Estämisrangaistus tuomitaan. Se tuomitaan. Pihlajamäki, joka sinne boksiin laitetaan tuosta tilanteesta. Vierasjoukkue kuitenkin ottaa tästä rangaistuksen. Ja kotijoukkueen fanit tuulettavat tätä päätöstä. Se on kotijoukkueelle mielekäs. Se oli peräti niin ruma taklaus, että tuomitaanko siitä ihan ottelurangaistus 5+20. Ja tuota nimikettä tarkastellaan uudelleen. 5 minuuttia kuitenkin lyödään ylivoimakelloon. Tuomio. No, ei sen väliä, selvitellään myöhemmin. Pahoittelut.